Tervehdys. Terve. Lokakuun uutiskirjeen arvonnasta Fiskarsin kirveen voitti kiteeläinen Risto Kinnunen. Onnea! Onnea. Tässä uutiskirjeessä 3 vinkkiä uudisrakentajalle sekä tietenkin aina ekstra vinkki, eli soita meille, niin keskustellaan juuri sinun jätevesiprojektistasi henkilökohtaisesti. Vestelin biopuhdistajan jälkeen vesi on puhdasta tutkitusti. Puhdistettu vesi voidaan johtaa suoraan avo-ojaan tai kivipesään. Ei tarvita kenttää ja sen vuoksi säästät asennusajassa, maa-aineksissa ja lisätarvikkeissa. Vestelin biopuhdistajalla kokonaiskustannukset jäävät kenttäratkaisua edullisemmaksi. Marraskuun kilpailun palkintona tämä lähde Kalevalakorpi. Ja kilpailun kysymyksenä on, voidaanko Vestelin biopuhdistajasta purkaa lähtevä vesi suoraan avo-ojaan? Käy kotisivuilla ja vastaa!